Mä tuun tähän etelään vähän mutuskan eteen. Sätkän käärintä tervo. Tässä on tämmönen aloittelija. Mikä vittu tässä haisee? Sipe. No. Sipen kyrpä haisee. No mikä siinä nyt kestää? Ei sillä kestä. Kuinka monta raiskausta Karoliina kesti? Kuinka monta raiskausta Karoliina kesti? Siinä päivän viitsi. Muuttuvaa seikkailua. Kohtahan se alkaa olla valmis. Mikä vitun pihtoiset on? Se on siinä. Näet ton video vittu. Kuuluu musiikki taustalla. Ja uutta heti perään. Päp. Älä ota sitä. Älä vie sitä. Jätä se siinä pöydällä. Pistin piiloon. Toni. Näet sä sen mitä mä näen. Kerropa nyt saman mitä sä teet. No, Työvaiheita. pistän puruja. Rislan sisään. Mitäs sitten? Tässä voisit kaikki jonnet ottaa mallia. Pistää YouTubeen tää. Tää menee YouTubeen tämä pätkä. Tässä on maailman paskin jätkä. Se on polttanut tupakkaa mun lasteni autossa. Kohta siitä tulee valmis tuote. Nonne. Siinähän se. Se on siinä. Turpeeksi.